ruhtinas kunta kat principat Dandurra eli Andurra kat Andurra on kääpiö sekä sisämaavaltio Espanjan ja Ranskan välissä Pyreneiden vuoristossa. Andurra on pinta-alaltaan 468 neliökilometriä, mikä tekee siitä Euroopan kuudenneksi pienimmän valtion. Asukkaita on hieman yli 78 000. Andorran virallinen kieli on katalaani, mutta myös espanjaa ja ranskaa puhutaan yleisesti. Andorra ei kuulu Euroopan unioniin, mutta se on mukana yhteisvaluutta eurossa.